Tervepä taas. Tässä tuli mieleen, että kun nyt nuo kunnallisvalit meni miten meni, niin tuli mieleen, että onko suomalaiset oikeasti sitä mieltä, että Sipilän johtama puolue niin ansaitsee olla noinkin niin suosiosa. Niin tuli sitten siihen lopputulokseen, että jos Sipilän johtama puolue voi olla noin suosittu, niin mikä estää pienpuoluetta nousemasta yhtä suosituksi? Se varmasti vaatii työtä, en minä sitä sano, mutta se ei vaan oikeastaan teitä ihmisiä. Siis teitä ihmisiä ja puolueisiko tulee vaan tarpeeksi jäseniä, tekijöitä, muutamia tekijöitä, semmoisia, jotka oikeasti haluaa panostaa omaa vapaa-aikaa vähän siihen hommaan ja muuttaa maailmaa jonkun verran. Niin semmoisia vaan se puolue tarvii, ja jos puolue niitä saa ja tarpeeksi kannattajia, niin eihän se ole sitten enää pienpuolue. Se on sen jälkeen se on ihan varteutettava suuri puolue. Ja kyllä minä uskon, että siihen on niin ihan mahdollisuudet niin näin niin muutoksenkin kannalta. Niin. Muutospuolueessahan on ne kolme teesiä, mitä ajetaan yhdessä. Mutta sen lisäksi niin ei ole puoluekuria. Ja puoluekurihan ei tarkoita, että siellä riehutaan vallattomana ihan vaan niille, jotka ei niin tiedä, mitä se tarkoittaa. Niin. Puoluekuri tarkoittaa sitä, että niiden kolmen teesin lisäksi, mitkä on, niin niiden lisäksi niin saa olla niin oma mielipide. Ei ole niin kuin, että jos niin kuin nykyiset suuremmat puolueet, että jos siellä puolueen johtoporras sanoo, että teidän pitää olla tätä, millä te äänestätte näin. No niitähän on pakko tehdä niitä, aina lentää hele pois siitä. Mutta muutospuolueessa on se hyvä puoli, että sulla saa olla omat mielipiteet. Ja on ihan suotavaakin, että on omat mielipiteet. Koska jos sinut joskus valitaan kansanedustajaksi tai kunnanhallitukseksi tai johonkin, niin sinut valitaan just sen takia, että ihmiset tykkävät niissä sinun omista mielipiteistä, mitä sinulla pääsisällä liikkuu. Niin. Että ei mitään muuta, mä laitan tuohon alas linkit, mistä voitte liittyä, mistä voitte vaikuttaa. Tai niin, käykää ainakin tutustumassa, että ei sinä mitään menetä. Muutaman minuutin omasta elämästä menetätte siihen, että luetta, miten asiat vois olla. Niin se suora demokratia, se on minun mielestä se olisi aivan loistava, että ihmiset oikeasti, siis ei ole enää suuntaa antava äänestys, josta sitten kansanedustajat päättää, että mitä mieltä he itse on, niin se on kuitenkin se lopullinen tuomio. Niin. Se ei ole suuntaa antava, vaan se on sitova. Sitova kansanäänestys. Eli jos tulee vaikka joku autoveromuutos ja kansa haluaa oikeasti vaikuttaa, tai joku vielä isompikin asia, kansa haluaa vaikuttaa. Jos kansa äänestää, että ei käy, niin se silloin meinaa sitä, että ei tarvitse eduskunnassa edes äänestää asiasta, vaan kansa on puhunut. Se ei silloin käy. Mutta jälleen kerran tämä samalla tarina tähän perään, että tykäkää videosta, jakakaa videota, vaikuttakaa asioihin. Palaamme asiaan.